Terve. Se tulee luonnekeski. Kyllä susta tosiaan lähtee tätä karvaa nyt. Sähän kiittää karvat irti. Hirveästi perustan vieraista, mutta antaa tutustua kuitenkin. Noin. Ei se kauheesti. Joo, jos seisoskelet siinä, niin kokeillaan vähän tätä leikkimishommaa. Mitä täällä? Hieno. Hyvä. Ai juttu. Heti kun lähtee käyntiin tämmönen. Joo, kauheet. Ei korjata sitä otetta koko ajan. Kohta on tätin näpit välissä. Isompi keppiveli. Nyt olisi tarvittu se 1,50 m. Niin joo, tuolla olisi ollut. Hyvä, no lisää. No niin just. No. Kunnon ote, niin saadaan vähän. Vai kun sä näpeilät kovasti. Vai kun sä kovasti näpeilät sitä. Hyvä, hyvä. Pysyt sä perässä? Ui! Aiko hieno. Johoo. Tuotko se vielä tänne? Joo, vielä hyvä. Johoo. Oi hieno. Joo. Sä saat vaikka koko päivän Niin, sekaan leikkiä, jos siltä tuntuu. Hyvä. Noi, kyllä se riittää. No. Viedään lelu pois. No et sä enää sitä saa. Otetaanhan. Eli tuut sitten seisoskelemaan tähän narun viereen. Kuten aikaisemmin olet huomannut, niin katsot vain tuota kelkkaa. Pidät taluttimesi tiukasti kiinni. Et lennä missään vaiheessa nuin, jos koira lähtee äkäisesti siitä. Sitten kun se haistaa kelkkaa, niin kehut sitä. Älä naura. Tää on vakava paikka. Kehu koira. Ja nyt menette siihen kelkalle tutkimaan yhdessä sitä. No oli. Aika reipas oli. No niin. Hurja. Ihme jutulle ne pientä pelkiä pelottaa. Mikähän se semmonen on? Ääntä ei tule, mutta se ei muuta tapahtuu. No niin. Sä voit käydä ihan kyykkyyn siihen. No niin. No niin. Tämmöisellä ennen tuo peloteltu. No sillä on naamakin. Joo. Saat taputtaakin koiraa, jos haluat, et ihan. No niin. No niin. Semmo. Vähän on tämmönen mäyräkoiramalli. Vähän tulee. Oho. Oliko se nyt siinä? Oliko se tässä? Joo. Mennäänkö Käydään kävelyllä siellä kelkassa suunnassa. Voit kääntyä siitä tulemaan takaisinpäin. Meet siitä kelkan vierestä. Varoit vaan taluttimella, ettei koira kaada kelkkaa. No niin. Hyvä. Sitten voitte tulla tänne.